Ja erittäin mukavaa keskiviikkopäivää kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Pikku lauantai, keskiviikko, mitenkä sen nyt kukakin haluaa sanoa. Ulkona on melko nätti keli, pilviä kyllä tosin on jonkun verran. Ihan jees keli kumminkin, lämmintä on. Siinä on herkkujen herkkua, jämät jäljellä. Eilen tein. Tässä on kannusvurstia, palasina, perunaa, sipulia ja runsaasti chiliä. Reippaasti laittoin chiliä sitten myöskin. Ei sillä paljon enää olekaan, mutta sen verran, että tässä nyt pienen huikopalan saa nappastua naamariin. Kepsuttia. Niin, ruokajuomaksi tällä kertaa aika kylmää Coca-Cola Sherry No Sugar. Sugar free. No joo, ihan hyviä. Tosissaan ketsuppia. Noin. Ja sitten vähän yrmäkkyyttä antamaan. Bring the pain. Siellä ei paljon enää ole, että tää on tullut jonkun verran käytettyä. Ja kuten olen todennut moneen kertaan, tässä on nimittäin potkua. Sitä ei kovin paljon tarvitse laittaa. Onko sillä kukaan Lidlissä käynyt ostamassa tuota Bring the Pain -soossia? Ja maistellut. Uskaltanut maistaa. Niin, äsken lämmittelin tätä mikrossa, tietenkin kehtänyt kumminkaan jääkaappi kylmänä ruveta syöpöttelemään. Tää on niinku pyttipannua. Voihan sitä pyttipannussa muutakin makkaraa käyttää kuin lenkkiä HK:n sinistä. Ja kananmunahan tässä nyt ei ole. Muuten pyttäri, kannusvurusti pyttäri, chili, systeemi. Kyllä on. Videon otsikoksi mä laitan nyt kävi näin. Nimittäin siellä kasinolla, minkä linkin mä laitan tämänkin videon alapuolelle. Sieltä on jengi nimittäin käynyt tällä hetkellä, onkohan, parikohan sinne on porukka käynyt meikäläisen kautta tiliin tekemässä ja sitten vielä talletuksenkin. En nyt ihan varma ole, mutta kotiutuksia on tullut porukalle aika hyvin. Ja itselleni eilen kävi aikamoinen flaksi. Sinne kun saa 25 free spinniä joka päivä eri peliin, kun tekee tilin ja talletuksen, niin sitten saa niin kun, 200 free spinniä silleen, että 25 free spinniä per päivä. Ja ne on joka päivä aina eri peli.
Ja mulla oli eilen 20 freespinniä tohon Reactoonsiin, eli Gargaan, mihinkä, tai viimeksi video, minkä tein, 50 talletin ja pelailin, siitä ei mainittavampaa hittiä tullut. Siinä on muuten chiliä. Onhan sitä täällä muuallakin. Sain tosissaan eilen 25 kappaletta 20 sentin arvoisia freespiniä Reactoons-peliin Gargaan. Voitin niillä 25 ilmaiskierroksella jotain, olikohan 3 €, mitähän mä voitin. Jotain 3,5 € tai jotain sinne päin. No, jatkoin sinne sitten pelaamista. Ja 20 sentillä. Ihan siis huikseen vaan pyörittelin. Tuli aika pian Garga. No se ei maksanut kuin 8 €. Elikkä 40x Garga tuli. Mut saldo oli kumminkin sieltä 10 luokkaa. Ja sitten kun sen Gargan oli saanut, niin meniköhän 3 vai 4 spinniä. Heti tuli uusi Garga. Ja tiedättekö mitä? Niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin. Ruutuun lävähti X2-merkki pinkkejä. Ja rakas kusimutteri hyppäs juuri oikeaan paikkaan. Mulla on kuva todisteena. Video on tietenkään pystynyt ottamaan, kun mistä mä tiesin, että jollain frisbeen voitoilla pomahtaa pinkit X2. Mutta näin kävi. 300 € tuli sieltä. Sitten nostin panosta, kun se on sille, että bonusrahaa. Ja mä voitin sen niillä freespinneillä sen jotain. Olikohan 3 €. 3,5 jotain semmoista. Ja se kun on bonusrahaa, niin totta kai se kierrätys on siinä. Ja se on 35x. Se bonusosuus. Niin. Kierrätystä oli jotain päälle huntti. Mutta kun sieltä jo tuli se yli 300 € voitto, niin sitten rupesin pelaamaan 60 sentin, 80 sentin panoksella. Sain yhden Gargan vielä 60 sentin panoksella. 100x. Et mulla balanssi oli jotain 370, 360. Ja siinä sitten pyörittelin sen kierrätyksen loppuun. Ja 300 € kotiutus. 20 freespinillä 300 € kotiutus. Jumalista. Joskus näinkin. Kyllä. No niin. Ja suosittelen ihan oikeasti, aikuisten oikeasti. Siellä porukka pelaa tosi, tosi paljon. Siitä tulee erittäin suuri juttu tästä kasinosta. Sen voin sanoa. Ja voi moni muukin sen sanoa. Ihan takuulla. Erittäin legit kassu. Semmonen juttu, jos ei rekisteröityminen meinaa onnistua Google Chromella, vaihtakaa Firefoxiin. Sillä hoidatte sen rekisteröitymisen tämänkin videon alla olevan linkin kautta. Ja sitten kun on rekisteröityminen saatu suoritettua, niin sitten voi kirjautua taas Google Chromella sisään ja pelailla. Mutta jostain syystä se rekisteröityminen ei välttämättä ainakaan ihan kaikilla onnistu Google Chromen kautta. Mulla kyllä onnistui, mutta olen kuullut, että kaikilla ei onnistu.
niin silloin kannattaa Firefoxia käyttää. Mutta nyt kävi näin. Hyvä niin. 25-20 sentin freespinillä räjähtyy karkapeliin. Vähän päälle 3 euron voitot niillä freespineillä. Ja sitten niillä voittorahoilla, 3 euron voittorahoilla rupesin pelailemaan. 300 euron kotiutus. Perkule. Ei ollenkaan pellemmin. Joo. Tämmönen. Eiköhän tässä ole taas pulistu ja pelisty. Toivottelen kaikille mukavaa keskiviikon jatkoa. Käykää ihmeessä ottamassa haltuunne se tarjous. Linkki on videon kuvauksessa. 500 euroon non-sticky bonus. 100%. Jos 5 hunttia pistätte, saatte 500 euroa bonusta. Omalla 500 euron osuudellanne, mitä voitatte. Ei tarvitse pyöritellä eikä kierrätellä yhtään mitään, vaan kaikki saatte kotiuttaa. On nimittäin erittäin hyvä tarjous. Ja sen voi allekirjoittaa moni muukin kuin minä. Käykää ottamassa haltuun. Linkki löytyy videon kuvauksesta. Hyvää keskiviikkoa kaikille. Näihin kuvien tunnelmiin. Morjentes!